Jalkapallo on hyvä laji, kuningaslaji, ei siinä mitään. Sitä ei vaan jaksa katsoa. Aikaisemmin itse pelannut koripalloa. Koripallo on ton kokoinen pallo. Korirengas on vähän isompi kuin se koripallo. Se koripallo menee sitten renkaasta läpi. Se on sen pelin tarkoitus. Se tapahtuu monta kertaa pelin aikana, 200 kertaa, pisteitä, tunteita, tuoksuja. Tiedätkö, vertahikoja, voittoja, tilanteita, perkele! Niin jalkapallossa se pallo on vähän pienempi kuin koripallo, mutta se maali on ihan helvetin iso. Se on oikeasti 25 metriä kertaa 49. Ja ne jätkät ei vaan saa sitä sinne sisään. Ei se mene sinne. Siellä on puolet enemmän jengiäkin siellä kentällä, mutta ei se vaan mene. Tolpat kilahtelee, menee yli, ohi, ali. Voiko mennä ali? Voi mennä ali. Koko maailma huokailee silleen. Ei se ole mikään se on... Siellä on koko jengin pisin, mutta ohuin jätkä tiellä. Maalivahti silleen. Onpa vaikeeta saada hänen ohi. Ja ne pelaajat, ne jätkät, ne osaa sen. Se on niiden ammatti, ne saa miljoonia siitä, ne tietää sen silleen. Ei ne vaan saa sitä sinne sisään. Ne osaa, jos kysytte semmoista, pitää 2 viikkoa sitä palloa ilmassa. Ihan millä kohdalla vaan. Sitten se pääsee elämänsä tilaisuuteen. Koko maailma odottaa 15 metriä maalista. Pallo tossa, ei ketään edessä, paitsi se. Roberto Kipelto Dildolla on tilanne, jumala. Sitten se kaatuu, lyö jalkansa ja pitää silmää.